Tervetuloa videon pariin. Tänään mä oon Arthur 55. Pelataan tänään Geometry Dashia. Ja nytten mä tein äskenkin yhden, se meni pieleen, joten nyt me tehdään toinen. Käytetään samalla mapilla. Ai vitsi. Ja muistakaa tilata kanavaa. Joo, tilaa kanavaa. Ja nyt tulee vähän eka editoitu video. Ei oo ikinä tullut editoitua videoa, mutta toivon, että katsotte mun videoitakin. Mutta katsoisitte mun videoita ja tälleen. Mutta hyviä, katsotte videot ja sitten voitte tykätä ja tilata. Näin. Saatais vaikka 10 tilaajaa täyteen. Ottakaa hetki. Ihan pieni hetki. No ei, älkää oottako. Ihan sama. Joo, nyt pelataan. Ja nyt tässä me pelataan pelkästään tätä. Mutta nyt ei pelata. Ehkä ensi video tulee olemaan jotain muuta peliä. Mutta tulkaa yksi Fortnite-video ja yksi Geometry Dash-video. Mutta jos ensi video tulisi Fortti tai joku Finniskottake. Katsotaan. Niin, että jos ensi video tulisi vaikka Finniskottake, niin sitten tulisi sitä videoa. Ei ois niin tylsää. Tänään me sanon, että tää on mitään tylsää, mutta tää on vähän vaihtelevaa sisältöä. Ja nyt mulla ei tuu niin, mä koitan tehdä nopeasti videoita. Päivittäin. Se ei nyt ihan tullut toimeen. Joten, niin. Head over. Joo, no. Ja pistäkää kommentteihin, haluatteko se lisää? Tää on vähän bruhtaa tämä musiikki. Mutta siis me käytetään häksejä. Sen takia tässä nyt on tällainen musiikki. Ja joo. Ja pistäkää kommentteihin, haluatteko te lisää Geometry Dash-sisältöä. Teen ehkä silti, haluatteko. Pistäkää muutenkin kommentteihin, mitä pelejä te haluatte mitä pelejä te haluatte, että mä teen videoksi. Pystyy julkaista videoita leikkaamalla ja ja pistäkää myös teidän lempparin mappi Geometry Dashista. Ja ylipäätään pelatekstistä. Minä on ainakin mun mielestä tässä on hyvä peli. Last Rose.
Joo. Mutta pelataan nyt vielä ainakin hetki. Mä en halua, että tästä niin pitkän videota tulisi, koska no, en ehkä halua. Teille tulee aika pitkää sisältöä ja sitten mulla kestää editoida tää video. Niin sitten se olisi molemmille kiva, että mun ei ole editoida kauaa ja sä voit katsoa vaikka jos matkalla treenin puhelimesta. Ja sitten jos sulla kestää yli 18 minuuttia, niin tää saattaa kestää 12-13 minuuttia. Hyvin kasvaa. Ja joo. Jos molemmille kiva, niin sitten tästä ei niin pitkään videota tuli, kun ehkä yksi spessut. Joo. Mutta tää video ei ole ihan vielä tässä. Pelataan nyt pari matsia joitain mappeja. Hää? Ai. Ai. Toi sattuu. Sitten pelataan Electrodynamics. No, tää video taitaa olla nyt purkissa, joten moro!